Onko joku jostain syystä juossut puolimaratonin? Hyvä. Tokasservissä. Paljon juoksit sen? 2,5 tuntia. En ylä pahalla, mulla on 2,18. Vatsa tuli 4,5 kohdalla. Se on paha laji oikeesti. Se on rankka laji. Ja sit kun lähdet juoksemaan, että pitkä aikaa juossut, teki osa tiedätkö, päättää, että lähdetään juoksemaan. Lähdetään. Ja se on hyvä, tiedätkö, mentä juoksemaan ja sitten vaan lähdetään. Ja tiedätkö, päätetään, mitä en tehnyt pitkään aikaa. Sitten ensimmäinen, tiedätkö, 100 metriä, niin sä oot silleen. Mitä nyt? Sitten voit sanoa, että juokset 100 metriä ja kävelet 100 metriä. Se on hyvä. Silloin olla pääsee pitkälle. Sitten lopulta pääset kilometrin tai 2 putkeen. On se ensimmäinen treenikerta. Tiedätkö, mikä fiilis? Sä oot silleen. Ja silti sun koko elimistö ja keho on silleen. Mitä sä teet? Lopeta! Olut? Ja se, mikä oli pahinta puomaratonissa, niin tiedätkö, sen jälkeen, se on rankka juttu, löytyy uusia lihaksia. Mitä sä et vaan tiennyt, että sulla edes on? Etkö seuraavana aamuna, kun nousi ylös sängystä, niin oli silleen. Aha. Mutta tuollakin on lihas. Tämäkin on oikeasti niin kuin anaali ja välilihan välissä. Semmoinen sentipituinen suikalle lihas. Ei mitään tietoa, että se on ollut siellä. Yhtäkkiä vaan seuraava aamu silleen. Puff, moro. Et tainnut tietää, että mä oon ollut täällä kaikki nämä vuodet. No en tiennyt. Sitten vaan sopiva määrä rasvaa ja omituisia venyttelyliikkeet. Kyllä se lähti sitten. En ole sen jälkeen enää nähnyt sitä. Nähnyt en mä koskaan ole sen. Koko vartalot rikoot löytyy ja se on ihan onnessa. Opastaa kaikkia läskejä polkemaan samaa tahtia. Onnessa asia sille.